Hienoa kun likkasit videon auki ja tervetuloa kanavalle. Nyt ollaan tämmöisessä kanjonin puistossa, mikä nimi lukee tässä ruudussa parasta aikaa. Ja mulla ei ole tästä niinku käytännössä mitään tietoa muuta kuin, että tää on joku luontopolku, mikä menee tämmöisen kanjonin pohjalla täällä Los Angelesissa. Ja en tiedä näkyykö kuvassa takana, mutta tuolla polulla näytti äsken just menemään hevonen. Siinä on joku maalannut silmäksi ton. Niin. You guys live local? Yeah. Hang on one second, Lizzie. You can walk up. Yeah? Mm-hmm. Stopping and saying hi. That's You Diosa. made our day. Yes. Thank She you. can touch him? You can touch him? Uh-huh. You want Little friend. It's okay. Täällä on joku rankkasade syönyt oikein kunnon urat tänne polkuun. Ei oikein. Täällä ei oikein rattaiden ja muiden kanssa kuljettaisi. On aika syviä uria jatkuvasti tässä polussa. Nyt toi on tuo sivussa sopivasti, mutta tuossa on monta kertaa ollut semmoinenkin kohta, että toi polku on käytännössä yksi ura eikä mitään muuta. Tää polku näin mä lähti tuolta kanjonin alaosasta ja nyt koko ajan kiivetään ylämäkeen. Mutta tää on aika tämmönen rehevä tää kanjonin pohja. Tietysti tossa ei näy tähän, mutta tuolla päin tuolla puskassa virtaa sellainen pieni joki tai puro, miksikä sitä nyt sit voi sanoa, missä on tälläkin hetkellä vettä. Ja sitten tämmöisiä todella reheviä isoja puita täällä on ihan jatkuvasti, niin kuin tuokin. Tuolla tosissaan pohjalla virtaa vesi koko ajan. Ja on sitä tuosta urasta päätellen virrannut tässä polullakin jossakin vaiheessa. Mutta tosiaan tää on tämmönen rehevä paikka. Tossa minkä tein toisen videon täällä ollessa nyt tuo vuorilla olevasta puistosta, niin se on hyvin erityyppinen. En tiedä onko julkaissut sen jo vai en, mutta ettikää kanavalta, jos ei se siellä vielä ole, niin kyllä se sinne ilmestyy. Nyt on tuossa edessä niin tiheen näköistä ja paksun näköistä puustoa, että saa nähdä, onko siellä selkeästi viileämpi kohta tuo sisässä vai mitä sieltä tulee vastaan. Mut joo, on kyllä ihan tää kasvillisuus vähän erilaista kuin meillä Suomessa. Toki samoja kasvejahan täälläkin on, mutta että nämä puut varsinkin kun nämä kasvaa todella paksurunkosiksi. Tuolla pohjalla näkyy, kun vesi virtaa. Ja onhan aika erinäköinen kohta tää kuin mitä on ollut muut. Ja toi on kuin viidakkoa tuolta pohjalta toi. Tosi rehevää ja
palmunlehteä ja muuta näkyy, mitä toki ei meillä siellä näy. Joo, ja kyllä täällä alla on nyt todella paljon viileämpi kohta kuin mitä tuossa muualla on ollut. Tänään on muutenkin viileämpi päivä. Että täällä on nyt ehkä noin 20 astetta, kun tässä on pääasiassa ollut semmoista 30 ja vähän yli 30 astetta nämä lämpötilat. Mutta tänään on hiukan viileämpää. Nyt tää taitaa tulla niinku tän kanjonin päähän. Siinä on kylttiä, että yksityisaluetta. Toi tosta aidasta, mikä näkyy tossa, niin alkaa ilmeisesti sitten yksityisalue ja niin alkaakin. Siellä näkyy koripallotelinettäkin oleva ja muuta. Mut en tiedä mitä kautta tonne toiselle puolelle pääsis. Ainakin siinä yhdessä välissä erkani polku, mikä olisi niin kuin mennyt ton kanjonin pohjan toisella puolella, mutta ei tässä nyt semmoista näy. Mutta tutkitaan ja katsellaan lisää. Tutkitaan vielä tämmönen polunhaara, mikä lähti tosta yhdestä kohtaa, mistä jo aikaisemmin käveltiin ohitte, niin tänne toiseen suuntaan. Kurkataan mitä täältä löytyy ja mihin tää menee. Toi ensimmäinen johti umpikujaa ja yksityisalueen rajaan. Vaikka mitä olin kattovinani ennakkoon kartasta, että täällä olisi ympyräreitti. Mutta voihan se olla, että karttakuva ei ihan kaikkea kertonut. Aha, täällä menee toinenkin vesiuoma. Tää on taas aika erinäköinen kohta. Ja nähdään puut on kyllä. Toikin on tuolta alareunasta varmaan 1,5 metriä leveä. Ja siellä virtaa vettä. Katsotaan tänne päin miltä täällä näyttää. Jos toi toisen vesiuoman pohja oli kuin viidakkoa, niin tää on sitten taas tämmöstä, missä ei ole käytännössä aluskasvillisuutta juuri lainkaan. Aika erinäköinen on mitä ihan tossa tästä niin kuin 50 metriä vasemmalle oleva vesiuoma. Täällä kävelee niin kuin käytännössä katon alla. Noitten puitten oksat levittyy joka puolelle. Aina välillä on joku pieni aukko tuossa pään päällä, mutta muuten on niin kuin olisi katos, missä liikkuu. Katsotaan nyt sitten, törmätäänkö täältäkin loppujen lopuksi umpikujaan ja yksityisalueeseen, mutta on kyllä hyvin erilainen. Nyt tuli tämmönen aukkokohta, ettei ole puunoksia pään päällä, mutta tästä kun jatketaan ihan pieni matka eteenpäin, niin kuin teillekin toki kuvassa jo näkyy, niin nyt sitten mennään taas niin sanotusti katon alle. Ja heti kun tulee tähän puitten alle, niin tässä on todella paljon viileämpi. Et varmaan tippuu se lämpötila sen 5 astetta ainakin alaspäin. Vaikka niin kuin tuossa jo aikaisemmin sanoin, että tänään on semmonen lauhempi päivä, ei ole mikään helle, niin ei se haittaa, vaikka ei tuota puiden antamaa varjoa olisikaan. Sitä en tiedä sanoa, mistä toi kaikki vesi tulee. Tuleeko se tuolta vuorilta jostakin vai mistä, mutta tässä on nyt 3 viikkoon, kun yhtenä yönä vähän satanut. Silloin ekalla viikolla, kun täällä oltiin, niin silloin parina päivänä sato, mutta nyt ei ole satanut kuin yhtenä yönä ja silloinkin vähän. Elukaita
ei ole juuri näkynyt muuta kuin ne hevoset, missä oli ratsastajat päällä, niin tuossa ihan alussa silloin. Mutta lintuja vähän ja muutamia pieniä liskoja, mutta ei kuitenkaan eläimiä sen enempää. Voiko taas tosta kattoo, kun menee tommonen polku, niin tohon ihan ton vesiuoman vierelle. Taas tuossa uoman vastapäätä, niin todella paksu runkoinen puu. Ja hienosti näkyy muuten noin puujuuret tuolla, kun on vesi syönyt maan ympäriltä pois. Onko toi maaoravo vai käärmeenkolo? Ei astuta päälle varmuuden vuoksi. Tuo on hyvän näköisesti juuret tullut esiin tuolta. Vesiuoma tuleekin näin nyt tuolta sivulta, että ei enää jatku sen vesiuoman mukaisesti tää polku. Tuolla näkyy jotain aitausta, onkohan siellä taas tontti vai mikäköhän mahtaa olla. Mut polku nyt kuitenkin jatkuu vielä ihan selkeästi tänne päin. En tiedä, olisikohan tästä joskus päässyt ympäri nämä kaksi polkua, kun toinen kuitenkin tuolla vasemmalla olevan mäen takana, ainakin mielestäni se on sen mäen takana se toinen polku. Tää nyt menee samaan suuntaisesti ainakin tässä. Tässä voi toki olla käynyt niinkin, että me osuttiin ensin tuohon väärään polkuun, se mikä oli umpikoja. Onkohan tää se oikea reitti? Nyt palas vesiuomakin taas tuohon meidän vierelle. Tällä puolella on ainakin muitakin liikkujia, siellä toisella polulla ei tullut ketään vastaan. Tää oli tämmönen paikka, tää kanjoni. Ja hienoa, jos jaksoit katsoa videon loppuun asti. Ja jos et oo vielä tilannut tätä kanavaa, niin oo ystävällinen ja tee se tämän videon kattomisen jälkeen. Ja likkaa sitä peukkuakin aina välillä, kun näitä videoita kattelet, niin saadaan toi YouTube ja meikäläinen entistä iloisimmiksi. Ei mitään, mehän nähdään seuraavan videon parissa ja se on moro!